Oho, mitä unta mä näin viimeinen. Voi kyllä niin, niin kuin pitkä uni ja toden tontone. Mä halusin siinä unessa mennä katsoa mun niin kuin isoisää vankilaa. Mun isoisä on kuollut ennen kuin mä oon niin kuin syntynyt. Ja hän oli kyllä vankilassa. Että tota oli sellainen puolustustilanne, että tota mun mummi ja hänet yritettiin ryöstää kadulla ja sit tota se on itsepuolustustilanne, niin joutui sit niinku siitä istumaan ja tälleen näin. Mut joka tapauksessa siinä unessa, niin siinä oli niinku mun toi isoisä, mä olin myös kattoo. Ja sit kun mä lähdin sieltä jostain semmosesta oikeusmestasta ja jostain tällaisesta niinku poliisilaitosmestasta siinä unessa. Mä en tiedä mikä oikeustalo, mikä vittu se oli siinä unessa, missä mä olin. Taistelin ihan sikana, niin pääsisin katsoa sitä. Sit puhuttiin, että se voidaan yrittää siirtää esimerkiksi vaikka siivouspuolelle tai johonkin, mutta sit se ei saa karkaa tai mitään. Sitten mä olin, että okei. No, sit mä menin ulos sieltä mestasta. Se on autossa, pakettiautossa, yksi äijä parkkeeraa autoa. Sitten tulee ulos sieltä, se äijä näyttää ihan vittu salkkareiden karilta. Sitten hyökkää mun päälle. Sitten se sanoo mulle, että katsokin sitten, että et menetä käsiis. Ja tälleen näin, että niin kuin vittu toi kissa nyt. Lumi chillaa. Niin. Katsokin, että et menetä käsiis. Ja tälleen näin, että mä en ole vastuussa sun hengestä tyyliin. Sitten mä näen seuraavaksi, että me ollaan jossain pellolla. Mä niinku makaan pellolla. Se ennen sitä, niin se oli läntänyt käden tähän mun kaulalle. Se oli laittanut taas sellaista painetta ja läntänyt käden tähän mun kaulalle. Ja sitten siellä pellolla, niin se veti puukolla tälleen näin sitä mun kaulaa. Ja mulla alkoi muodostua tähän kaulaa niinku tatuointiin. Ja sitten mulla jotain ohjeita annettiin, aivan kun mä olisin joku soluttautunut kyttä ollut. Ja sitten seuraavaksi, kun mä niinku se arvokohtaus, se kun meikäläinen herää, mä oon ihan erinäköinen tyyppi niinku siinä unessa, että mä näytän omalta itseltäni ollenkaan, vaan mä olen laiha kaveri. Mulla silmät ihan niinku mustat, on niinku tatuoitu täältä. Sitten mulla oli täältä tuotu, mä yritin järkkää tai kyytiin ja siinä unessa mä pääsen loppujen lopuksi tapaamaan sitä. Ja se oli tosi psykopaatiolonen ja kaikkea, ja sit se kyseli kaikkea, se ei näyttänyt todellakaan mun niin kuin iso isältä, mitä mä oon kuvissa nähnyt. Vaan se näytti ihan joltain muulta. Vittu, se oli sellainen vittu psykopaati näköinen. Vittu, ihan koko vittu pedarityyli. Aivan kun mä olisin niinku, musta tuntui tois unessa, että aivan kun mä olisin niinku elänyt jotain toista elämää. Mä olisin ollut se toisessa niinku jossain multiversumissa tai jossain. Se oli niinku tosi erikoinen. Ja sit mulla oli niinku siinä unessa oli niinku mun mutsi oli niinku latino. Yks tietty, että lumi chillaa nytte! Niin totani. Ja se näytti ihan horrisesti New Blackista siltä yhdeltä sellaiset espanjalaiset naiset, mutta oli kyllä niin eriskummallinen uni, että ei niinku mitään rajaa. Oho. Sitten oli kaiken huippu, mun mielestä tuo uni oli sellainen, että joka kerta kun mä heräsin, mä pystyin jatkaa. Mulle tapahtunut, niin kuin, mä en muista, että musta tapahtunut vuosi.
Mulla tapahtui tota paljon niin kuin lapsena. Ja sitten yhdessä vaiheessa aikuisiällä mä olin niin connectionissa unimaailman kanssa, että aina kun mä päätin, että mä haluan, että se uni jatkuu, niin se jatkuu. Ja tota niin, sit mä oon pystynyt vaikuttaa unissa joskus, että kuka mä oon. Mut sit, siitä on aika. Mut joo. Oho. On kyllä erikoinen olla tuon unien jälkeen. Tai tuon unen jälkeen, tuon niin pitkä uni, aivan kun mä olisin kattonut leffaa. Joku varmaan miettii, että murisaaks mun maha, murise. Ja se ei murise tällä hetkellä nälästä, vaan mulla on aivan vitmoinen paskahätä. Mut hei, meikä ei kiittää ja kuittaa taas kohti. Yeah boy. Vielä pakko yksi lisäys. Lisäys tehdä tuohon uneen liittyen. Niin tuossa unessa oli vielä kaiken lisäksi. Niinku, mulla oli niinku mun vanhemmat oli ilmeisesti siinä niinku nistejä. Niinku, mä oon nähnyt niinku unta silleen niin, että mä oon nähnyt niinku, monesti mun unessa on niinku ihmiset, jotka on, niin mä tiedostan, että se on se kyseinen henkilö, mutta sit sillä on jo ihan muunlaiset kasvot vaikka. Ja harvemmin mä niinku, mä oon yleensä unissa, niin mä oon monesti niinku itse itsenäni, että harvemmin käy niin, että mä oon aivan jonkun erinäköinen. Niin toi oli muutenkin, niin toi uni oli tosi niinku erikoinen, siis aivan kuin olisi jotain leffaa kattonut. Ja sit se, että mä pääsin siihen uneen joka kerta backiin käytännössä, kun mä heräsin. Ah, mutta unet on erikoisia. Ja niitä ei ole yksikään niin kuin tämmönen tutkija sun muu, nää ketkä tutkii unia, niin mikään tällainen niin kuin skeptikkokaan ei ole pystynyt todistamaan niin kuin unien peräsyyttä, onko ennen unet mahdollisia. Niistä on tosi paljon tutkimuksia, että ennen unet on pitänyt paikkaansa, asioita on tapahtunut, että joku on nähnyt unta ennen niin kuin tapahtumia ja tälleen. Kyllä noi on, unet on mystisiä. Ja unista ei harvemmin mitkään tutkijatkaan lähtee väittelemään, että kun ne on, no niin moniulotteisia, sä et voi tietää, onko ne sun edellisiä elämiä, onko ne sun tuolta alitajunnasta, onko ne jostain multiversumista, mistä tahansa. Mutta joo. Mutta ei tässä mitään muuta tän enempää. Pidetään lippu korkealla ja mieli positiivisena. Peace and love, rakkautta teille kaikille. Taas ensi videoon. Taas ensi. No ensi, seuraavana. Joo. Nähdään taas seuraavassa videossa.